Kuin hyvin sä liikas pelattavat derbyt eli paikallisottelut? Mä heitä sulle tästä viisi derbyn nimiä, sun on neljä minuuttia aikaa keksiä, mitkä joukkueet tässä derbys pelaa vastakkain, ennen kuin mä kerron oikein vastaukset. Saan kommenteissa, minkä sait sit tuloksessa, kuin mut kautta viisi. Aloitetaan helpolla satakunnan derby, kolme, kaksi, yksi. No siinähän on tietysti vastakkain ässät ja Lukka. No mitenkäs tuo Kaakon derby sitten? Kolme, kaksi, yksi. Kaakoheruudesta mittelee KK ja Saipa. Siirrytään vähän pohjoisempaa. Ketkä on vastakkain Järvi-Suomen derbyssä? Kolme, kaksi, yksi. No siinähän pelaa Jyppi ja Kalapa. No sit kuulkaas tulee mahdollisesti vähän vaikeampi, Ketkä pelaavat vastakkain Kasitien derbyssä? Kolme, kaksi, yksi. No siinähän on vastakkain Sportti ja Ässät. Viimeinen Savon derby. Kolme, kaksi, yksi. Kalpavejukurit.